Miksi tarvitaan ryhmänohjaajalle erilaisia sähköisiä työkaluja? Kuten tiedetään, niin tiedon määrä lisääntyy koko ajan. Sähköisten työkalujen avulla, etenkin Elsan avulla, voidaan tehostaa yhteydenpitoa ryhmän ohjaajan ja hänen ryhmänsä opiskelijoiden välityksellä. Ryhmän opiskelijoiden kaikki yhteystiedot voidaan keskittää yhteen paikkaan. Sähköpostiosoitteet, kännykkätiedot, mahdolliset pikaviestin yhteystiedot. Sähköistä oppimisympäristöä ryhmä voi käyttää myös oman sisäisen toiminnan kehittämiseen ja ideointiin. Ryhmien isännät ja emännät voi tiedottaa erilaisista asioista. He ovat ryhmän luottamushenkilöitä ryhmän muille jäsenille. Erilaiset lomakkeet, sähköiset lomakkeet voidaan keskittää yhteen paikkaan. Itse kukin me tiedetään, että paperin kulutus ja käyttö on lisääntynyt huomattavasti. Yrityksessä tänä päivänä puhutaan sähköisestä laskutuksesta, sähköisestä asiakirjajärjestelmistä, sähköisestä tiedon hallintajärjestelmistä. Elsa tuo nämä mahdollisuudet meidän oppilaitoksen toimintaan. Elsan avulla voidaan seurata opiskelijoihin liittyviä asioita. Meille kaikille arkipäivää, jotka ovat niin kuin ryhmänohjaajan toiminnan, on se, että kysellään, kuinka joku tietty opiskelija on ollut paikalla. Elsan avulla voidaan seurata opiskelijoiden kirjautumiskoneelle ja tehdä sitten tiettyjä johtopäätöksiä. Elsan avulla voidaan ryhmä henkeä voidaan kasvattaa. Sen avulla opiskelijat pystyvät keskustelemaan keskenään erilaisista asioista, liittyen vaikka kirjahankintoihin, vapaa-aikaan, muihin tapahtumiin. Sähköisen oppimisympäristön avulla kiltakunta voi tehostaa toimintaa. Sähköisen tämmöisen oppimisympäristön avulla opiskelija voi saada tietoa erilaisista asioista, ruokalistoista, kartoista, opiskelijan opintososiaalisista eduista. Tiedetään, että tietoa, olkoonpa se vaikka Salpauksen sivulla, se voi olla aika hajallaan. Ja ryhmän ohjaaja voi tavallaan koota omasta mielestään oleellisen tiedon tähän yhteen paikkaan. Sillä tavalla, kun hän haluaa niin kuin tehdä persoonallisesti. Elsan avulla voidaan tehostaa työssä oppimista. Elsan avulla voitaisiin esimerkiksi tehdä erilaisia työssä oppimisen päiväkirjoja. Summa summarum. Elsa niin kuin tarjoaa hirveän paljon mahdollisuuksia. Opiskelijoiden erilaiset valmiudet ovat kasvaneet aika tavalla. Elsan avulla me voidaan tehostaa meidän kaikkien niin kuin toimintaa. Tehdään se ikään kuin helpommin.